Lähdin 17-vuotiaana sotaan. Rautjärveltä aloitimme hyökkäyksen. Sota jatkui. Nuoruus meni sen mukana. Tuli rauha, kotiutus. Ainoat vaateet, armeijan täiset ja risaiset. Ei asuntoa. Siinä lähtökohdat aloittamaan elämä. Aloitin oman pienen yrityksen. Liikkeen harjoittaminen oli kaikki voimat vaativaa työtä. Ja jo sodassa huonontunut terveyteni murtui lopullisesti. Jouduin sairaseläkkeellä. En masentunut sairauteeni. Sisälläni oli aina itänyt ajatus saada tehdä taidetta, johonka minulla oli nyt mahdollisuus. Haluan suojata menneisyyden työtä ja muistoja, luontoa ja ihmistä. Kotiseututyö on minulle tapa elää. Tehdä kotiseututyötä on elämisen laatua, ei aineellisen elämän tasoa. Toivon tällä kotiseututyölläni ja vanhan kulttuurin vaalimisella juurruttaa nykyajan nuorta kotiseutuunsa ja sen omaleimaisuuteen. Kuvitusta, niin ei tule elämä yksitoikkoiseksi. Ajatuksissaan voi aina yrittää luoda jotakin mielenkiintoista elämäänsä. Se antaa elämisen voimaa. Täytyy tulla itsensä kanssa sinuksi. Ei kaikkia kerkiä tehdä, eikä siihen edes pystyisi, mutta mielikuvituksen täytyy kuitenkin vapaasti antaa hallita elämäänsä. Mihinkähän minä sinut voisin käyttää? Voisit sopia vaikka verottajan tietopääksi. Millähän tuulella se minun saunahiiseni nyt on? Hyvällä tuulella, kun noin mukavasti sihahtelee. Sihauttaa minut tervetulleeksi tänne ihanaan saunan löylyyn. Huonosta saan ideoita, joita koitan toteuttaa tekemällä teräksestä ja maalaamalla kankaalla.
sillä me rukoilemme, että Jumala antaisi meille meidän määrätyn osamme, ja että me mahtaisimme syödä omaa leipäämme, jonka Jumala meille meidän työstämme antaa, ja ei muiden leipää varkaudessa, vääryydessä ja laiskuudessa. Köyhyyttä ja rikkautta älä minulle anna, vaan anna minun saada määrätty osani ravinnosta. Luonnoksellani etyklinnut voitti rauhanpatsaskilpailun. Rauha on kallis asia. Sen eteen pitäisi jatkuvasti työskennellä. Että rauhanpatsas puhuttelisi ohikulkijoita siinä määrin, että he ymmärtäisivät omalla teoillaan edesauttaa rauhaa ja ystävyyden asiaa.
Nämä rauhanpatsat on pystytetty 18.9.1977 muistomerkiksi sodan raskaista koettelemuksista. Muistomerkin sanoma suuntautuu tulevaisuuteen. Ystävyyden, yhteistyön ja rauhan lujittamiseen Suomen ja Neuvostoliiton sekä maailman kaikkien kansojen kesken.